Joo, morjesta, morjesta. Täällä putkimies rassaa vaan paikkoja juhannusaattona. Elikkä täältä vaan viemäriä. Tuolla lailla. Joo, paskoon. Elikkä homma on semmoinen, että laitetaan tästä letku tuosta ja täällä on saunan viemäri tukossa. Kuvasta näkyy. Sen jälkeen tää vetää. Niin pistetään letku tonne. Tonne ja ajetaan, että vettä painella läpi. Niin. Saadaan tukokset pois. Ei muuta kuin kallataan tuolta viemäri reikää ja painetta sinne. Katsotaan mitä tapahtuu. No niin, se rupesi vesi juoksemaan. Siellä on hiekkaa mennyt tuosta kiukaan kivistä. Kaikenlaista paskaa. Noin. Se on siinä.